Mä yksi päivä tuossa mietin kanssa, että minkälainen talo me rakennettiin. Ja silloin kun siitä ei tule mitään sellaista, että pitäisi jotakin muuttaa, vaan se on just semmoinen, että se toimii kuin ajatus, niin se on just se, mikä me haluttiinkin. Oikeastaan tämä lähti liikenteeseen siitä, että me haluttiin rantasauna. Mutta kävikin sitten niin, että tähän ei saanut pelkkää saunaa rakentaa eikä oikeastaan mitään huvilaakaan kesämökkiä, vaan sai rakentaa sitten oma kotitalon. Eli meille on rakennettu tällainen kakkoskoti Kiiminkijoen rannalle. Mallistosta oli yhdenlainen pohja, josta sitten lähtiin räätälöimään meidän tarpeisiin. Periaatteessa lähes kaikkeen pystyy vaikuttaa itse. Pohjaratkaisuun tietenkin, pintamateriaaleihin, kalusteisiin, lämpöjärjestelmiin, erityyppisiin ulkomateriaaleihin totta kai. Ei ollenkaan niin kuin pysytetty sellaisissa tietyissä yksinkertaisissa ratkaisuissa, vaan etettiin semmoista, mikä meitä miellytti. Eli ei tullut sellaista pakettiratkaisutuntemusta, vaan että otetaan huomioon se, mitä me itse halutaan. Tämä toimituskokonaisuus sisälsi lähestulkoon kaiken, ihan tien rakentamisesta, pohjien rakentamisesta, ihan tämän talon rakentamiseen, terassien tekemiseen. Oikeastaan kaikki, paitsi pihatyöt. Kyllähän tämä, miten kuvattiin tämä kokonaisprojekti, niin se pystyttiin hoitamaan sitten se kokonaisuus, mistä on sovittu. Se, millä tavalla kastrokorit on sitä koordinoinut sitä työtä, työiden etenemistä, on toiminut hyvin. Kirvesmiehet, jotka tässä työskenteli, oli todella hyviä, laadukkaita ja kaikki se jälki, mitä on tehty, niin on ollut hyvä. Oma valvoja, joka tuli myös kastrokorin kautta, toimi erityisen jämäkästi niin rakennuttaja kohtaan kuin valvojakin kohtaan ja toimi siten niin kuin asiakkaan edun puolesta. Varmasti suosittelisin kastrokoteja. Kyllä, voisi suositella. Projekti eteni hyvin, on tehty mitä on luvattu, tarvittaessa joustettu, kerrottu miten kannattaa tehdä. Kyllä pystyy suosittelemaan.